VO-kalkko on laskin, joka on suunniteltu näkövammaisille, mutta joka suurten näppäimiensä ansiosta sopii myös erityisopetukseen, esimerkiksi lapsille, joilla on hienomotoriikan kanssa ongelmia. Seuraavassa lyhyt demo voiceover päällä. 1 plus 2 on yhtä kuin 3. Vasen kaarisulje. 1 plus 2. Oikea kaarisulje. Vasen sulku 1 plus 2 oikea sulku. Jaettuna 3 on yhtä kuin 1. Edellinen lasku. Vasen sulku 1 plus 2 oikea sulku jaettuna 3. Edellinen lasku. 1 plus 2 plus 3 on yhtä kuin 6. Pyyhi kaikki. Eli semmoinen tapa.